Kaikki hyvähän saa aina alkunsa ihan pienestä ajatuksesta. Meidän ajatus lähti äidinkielen tunnilta. Oletteko koskaan miettinyt, miksi meidän arjen pitää olla niin harmaata? Sitä asiaa me ruvettiin miettimään ja päätettiin sitten värittää kuntalaisten arkea täällä Sonkeella. Oikeastaan me ruvettiin sitten miettimään tätä ajatusta ehkä Ruokalassa. Niin, ruokalassa. Ruokalassa. Siellä meille ehkä tuli sitten se, mitä siinä voisi olla niin mieleen, koska Niin, sehän ruoka. oli ruokaa. Niin. Kaikkihan tykkää muffinseista, mutta et sä saisi ajattelemaan iloisiakin asioita. Ja jotain mietittävää sitten pidemmäksi aikaa. Ja sitten me päädyttiin aforismeihin. Niitä mietelausta oli esimerkiksi, että sä näytät kauniilta tänään. Tai et hymyile, koska hymy tarttuu. Elämä on kuin vuoristorataa ja sä et saa siitä kaikkea irti, jos et uskalla hypätä kyytiin. Nauti joka hetkessä, koska sä elät vaan kerran. Niin. Siinäpä se aika tiivis sitten olikin. Ja sittenhän me haluttiin antaa niille ihmisille joku muisto, joka jäisi sitten pidemmäksi aikaa niiden mieleen. Niin, ja sitten Riina saisi tehdä sellaisia pieniä origamilintuja. Ja sitten me päädyttiin semmoisen ideaan, että mä laitan sellainen pieni, ihan ehkä sentin korkunen origamikurki sinne laatikon sisään. Siis me tehtiin laatikoita. Niin, me tehtiin paljon sellaisia pieniä laatikoita, mihin me pakattiin ne kaikki muffinsit ja linnut ja aforismit. Eli jos me nyt tiivistetään vielä tää meidän lahjapaketin idea, niin ensinnäkin me haluttiin antaa ihmisille jotain syötävää. Ja sitten myös jotain ajateltavaa. Ja sitten vielä jotain, joka jää muistoksi. Eli meillä jokaisella oli siis oma alue, omat hommat, mitä me tehtiin vapaa-ajalla. Esimerkiksi minä taittelin origamikurkia ja mä taittelin niitä kotona ja koulussa tunneilla ja niitä oli ihan tajuttomasti, mutta sitten kun se oppi, niin niitä tuli jopa liikaa. Me sitten Jonnan kanssa leivottiin muffissa ja me leivottiin niitä oikeasti paljon. Leivottiin 60 muffinsia. Ja yhtäkään ei syöty itse. Ei yhtäkään. Joo, ja mun vapaa-aika meni tosiaan laatikoiden teossa. Mä piirsin kaavat ja leikkasin semmoisesta vaaleanpunaisesta pahvista. En mä kerennyt ihan kaikkia saada vielä taiteltua, niin se oli hirveä työ. Ja se kaava nyt ei ollut niin toimiva. Sitten loppujen lopuksi. Mutta laatikoita niistä tuli kuitenkin. No niin, ja sitten kaikki oli valmista ja koitti se päivä, kun se oli ihan sovittu päivä meillä, kun me sitten lähdettiin niitä jakamaan niitä meidän pikkuyllätyksiä. Se oli ihanan piristävä juttu. Just kun sen hymy pitää täällä totta kai näkyä ja se on niinku se tärkeä asia. Asiakaspalvelussa totta kai niin se oli tosi kiva piristys ja on iloinen, että tuli muffinsien kanssa yllättynyt. Erilaisia reaktioitahan sieltä tuli, kun yhtäkkiä 4 tyttöä vaan pelmähtää sisään semmonen kastillinen lahjapaketti kädessä, ihan kuin joskus jouluna. Tärkeintä oli hymy, Niin oli. koska hymy tarttuu ja hymy tekee ihmiset iloiseksi. Ja ehkä siitä sitten se projektin nimi tuli, että hymy lahjaksi. Niin me mentiin ja annettiin se hymy lahjaksi. Hymy lahjaksi on hyvän mielen projekti.